Terve! Mä oon Heikki Huovinen, psyykkisen suorituskyvyn valmentaja ja kouluttaja ja ihmiselämän ihmettelijä. Mä oon valmentanut 15 vuoden ajan huipulla suorittavia ihmisiä Formula 1:stä yritysmaailman huipulle. Mä oon tehnyt tätä työtä lähinnä Hintsa Performancen asiakkaiden kanssa, mutta viime vuonna mä perustin oman yrityksen Mental Racing, jonka kautta mä tuun pureutuun psyykkiseen suorituskykyyn syvemmälle. No mitä se psyykkinen suorituskyky oikein on? No se on tietenkin sitä, että yritetään enemmän, vähän lisää, löydetään oma maksimipotentiaali, ollaan paras versio itsestämme 365 päivää vuodessa ja nukutaan tehokkaasti. Kaikki tietää, että se ei ole totta. Mental race ajatus on se, että kaikki lähtee levosta. Psyykkisestä ja fyysisestä levon tilasta. Levänneet aivot on psyykkisen suorituskyvyn koti. Ja kaikki muu lähtee sen jälkeen.